Merisää. No se on tässä Masa, terve täältä Kuopiosta. Kyselisin ihan tämmöstä, että moneltako se merisää mahtaa tulla? Niin kuin siis, onko siinä jotain aikoja? Kun ei tasatunne, niin ei joka tunti tuu. Kun me kaivattais siellä, me ollaan seilaamaan lähdössä tässä porukkaan. Kovassa seilissä. Niin, että monelta seuraava nyt tulee esimerkiksi. Merisää tulee 15.50. Jaha, ei kauaa tarvi odottaa. Ja monelta sitten seuraava. Merisää tulee 18.50. Siis merisää tulee 18.50. Joo. Siis seuraava merisää. Joo. Mikä se oli 15.50? Ei kun 18.50. Joo, ja sitten tulee 21.50. Yes. Ei kun 18.50 ja 20.50. Niinkö se on? 21.50. No juu, ehkä me juuri maltetaan odottaa. Mikä se oli, mikä oli 15.50? No niin, mutta kiitoksia paljon tästä. Hei, hyvää juhannusta. Kuppia otetaan. Hei.